Timohan soittaa Keiteleeltä päivää. Olen Nurkkalan pellolla ja taltioin tätä Savon Sanomia varten ja kysyn, että kuka jatkossa maksaa nämä kulut ja mun pidättämisestä aiheutuvat kulut ja tämmöiset kulut. Yli 40 tonnin kulut, mitä on vuosien ajan mennyt tähän, kun hamppua on niitetty, ja kehottaisin vilkaisemaan tämän päivän Savon Sanomia ja pyytäisin selvitystä, että jatkuuko tämä peli vielä pitkään vai onko tämä jo selvä. Kyllä olisi mukava. Olispa mukava. Kiitos. Joo, minä tuosta laitan hänelle viestiä, että tähän numeroon, mistä soitat, niin siihenkö voi soittaa? Kyllä, ja sitten tuolta kotimaan toimituksesta lähetän sitten, annan hänelle yhteystiedot, että kenelle pitää Savon Sanomille lausunto antaa tästä, että joo, onko oikein. Mä tarkistan vielä 0400879465. Oikein hyvä. Kiitoksia. Joo, minä vien viestin, kun hän sanoi, että hän tulisi kello 15 jälkeen takaisin tänne Iisalmeen, niin mä laitan viesti. Kyllä, aiheena tämä, että vuosien vahingot, että vieläkö jatketaan. Kiitoksia. Joo, mä laitan tähän asiaan, että vahingon korvaus ja kyllä. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Hei.